irti tälle puolelle. Katso! Helvetin! Tää hyppää suoraan haavaan. No josta puittikin. Se on mittakautta. Perkule! Se on siinä. Se on siinä. Kyllä! Nättiä! Käkkärää. Kultaläkkä. Kultaläkkä. Katsotaanpa tähän meidän niinku... Mihin se on? Kultaläkkä. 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 Ota auki se lukko. Siihen näin. Persi. Melkein kannattais kääntää tonne vasemmalle päin. Toi rupee tuo takila pukkaa tälle puolelle. Nätti meikäläisen virittämä saksanlippu. Ui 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 ui. Kunnon mölli! Noin! Ilmasta haavi, saakeli!